Useimmat aikuiset kamppailevat kieliopin kanssa, mutta lapset oppivat kieltä aivan toisin. Jos haluat oppia suomea nopeammin, sinun täytyy kopioida juuri heidän tapansa. Ennen kuin jatkamme, mieti hetki ja kirjoita kommentteihin. Oliko perheessäsi pieni lapsi, jonka kielen oppimista seurasit? Oletko kirjoittanut kommenttisi? Sitten voimme aloittaa. Kuvittele, että olet taas 5 vuoden ikäinen. Olet pieni, utelias ja täynnä energiaa. Istut ehkä lattialla huoneessasi. Lelusi ovat ympärilläsi. Keittiöstä kuuluu ääniä. Joku huutaa nimeäsi. Jossain soi radio tai televisio, et vielä ymmärrä kaikkea. Mutta kuulet jokaisen äänen, ja juuri tässä tapahtuu jotain erityistä. Lapset eivät opi kieltä sääntöjen kautta. Eivät taulukoiden kautta. Eivät kielioppi vihkojen kautta. He oppivat jatkuvan uppoutumisen kautta. Tiede kutsuu sitä immersiiviseksi oppimiseksi. Lapset kuulevat tuhansia lauseita ennen kuin sanovat ensimmäisen omansa. He tarkkailevat. He toistavat tiedostamatta. He testaavat sanoja kuin ne olisivat rakennuspalikoita. Lapset oppivat ensin merkityksen ja paljon myöhemmin rakenteen. He oppivat ensin äänen ja vasta myöhemmin säännöt. He oppivat ensin ymmärryksen ja vasta myöhemmin oikeellisuuden. Juuri tämän luonnollisen polun voit aikuisena jäljitellä, kun haluat oppia suomea. Hyvä uutinen. Aikuiset oppivat nopeammin, kun he käyttävät samoja malleja. Lapsella ei ole suunnitelmaa. Hän ei opiskele tietoisesti. Hän oppii, koska kieli ympäröi häntä joka päivä. Aivot poimivat sanoja ilman stressiä ja pelkoa. Toisto tapahtuu automaattisesti. Lapsi kuulee sanan 100 kertaa ennen kuin sanoo sen itse. Ja se on normaalia. Tämä tarkoittaa, opit kieltä ilman varsinaista opiskelua. Olet jatkuvasti kielen ympäröimä. Kuuntelet sanoja monissa tilanteissa. Syödessä, leikkiessä, kävellessä, nauraessa, itkiessä. Lapset yhdistävät sanat todellisiin hetkiin. He näkevät koiran ja kuulevat vanhempiensa sanovan koira. He näkevät vettä ja kuulevat vesi. Näin aivoissa syntyy yhteys. Lapsi ymmärtää sanan kauan ennen kuin käyttää sitä itse. Lapsilla on myös suuri etu. He tekevät virheitä miettimättä niitä. He toistavat väärin, sekoittavat sanoja, ovat joskus epäloogisia, mutta kukaan ei naura heille. Kukaan ei sano, se on väärin. Aikuiset iloitsevat jokaisesta yrityksestä, ja juuri se auttaa oppimisessa. Ilman pelkoa aivot tallentavat uusia sanoja paljon paremmin. Ne voivat kokeilla sanoja ilman stressiä. Lapsi oppii myös pienin askelin. Hän ymmärtää ensin yksittäisiä sanoja, sitten yksinkertaisia lauseita. Vasta paljon myöhemmin hän ymmärtää pitkiä ja vaikeita tekstejä. Ja tämä on hyvin tärkeää. Lapset eivät opi liian nopeasti, he tarvitsevat aikaa, mutta he oppivat siksi hyvin syvällisesti. Sanat pysyvät päässä pitkään, koska ne palaavat joka päivä. Aina samat helpot lauseet. Lapset kuulevat satoja toistoja. Heillä on rituaaleja. Huomenta, nuku hyvin, missä äiti on, minulla on nälkä. Nämä pienet rutiinit tekevät oppimisesta helppoa. Toinen kohta on hyvin mielenkiintoinen. Lapset oppivat koko keholla. He liikkuvat. He osoittavat asioita. He käyttävät eleitä, ilmeitä ja tunteita. Kieli ei ole heille kouluaine, vaan osa elämää. Kun he leikkivät, he puhuvat. Kun he ovat surullisia, he puhuvat. Kun he ovat iloisia, he puhuvat. Kieli ja tunne kuuluvat yhteen, siksi aivot muistavat sanat paljon paremmin. Lapset aloittavat oppimisen useimmiten kuuntelemalla, mutta he pysyvät vaiti vain hetken. Jo hyvin varhain he tuottavat ääniä, kokeilevat äänteitä ja toistavat sanoja, joita pitävät jännittävinä. He sanovat ba, da, ma, kauan ennen kuin ymmärtävät sanat oikeasti. He vain kokeilevat, he eivät pelkää tehdä virhettä. Heille kieli on peli,
He testaavat ääntä, nauravat, muuttavat sitä, yrittävät uudelleen. Kukaan ei sano, se on väärin. Jokainen iloitsee jokaisesta yrityksestä, ja juuri se tekee heidän ääntämisestään niin hyvän. Lapset kopioivat kielen melodian ja rytmin, vaikka he tietäisivät vain tavuja. He eivät puhu täydellisesti, mutta puhuvat rohkeasti. He tekevät virheitä, mutta se ei haittaa heitä. Heillä ei ole tavoitetta, aikapainetta tai koestressiä. He haluavat vain viestiä, ja jokaisella yrityksellä heidän kielensä tulee selvemmäksi, luonnollisemmaksi ja sujuvammaksi. Kaikkia näitä asioita voit aikuisena hyödyntää. Voit oppia kuin lapsi, vaikka olet jo iso. Voit oppia hitaasti, luonnollisesti ja ilman painetta. Voit tehdä samat askeleet. Kuunnella paljon, tarkkailla, yhdistää sanat tilanteisiin, hyväksyä virheet, toistaa rutiinit ja oppia tunteen kautta. Tässä videossa näytän sinulle tarkasti, miten se tapahtuu. Katsomme, miten lapset todella oppivat kielensä ja sitten siirrämme saman tavan aikuisille. Askel askeleelta. Yksinkertaisesti ja selkeästi. Näet. Kun opit kuin lapsi, suomi muuttuu paljon luonnollisemmaksi, rennommaksi ja helpommaksi. Menetelmä 1. Lastenohjelmat oppimiskeinona. Kun lapset oppivat äidinkieltään, he viettävät paljon aikaa yksinkertaisten tarinoiden parissa. He katsovat sarjoja kuten Pipsa Possu tai kuuntelevat lyhyitä kuunnelmia. Nämä ohjelmat eivät ole sattumalta sellaisia kuin ovat. Ne on tehty erityisesti, jotta lapset ymmärtäisivät kielen nopeasti. Lauseet ovat lyhyitä, sanat selkeitä ja tilanteet helposti tunnistettavia. Juuri siksi lastenohjelmat ovat aikuisillekin vahva tapa oppia uutta kieltä. Lastenohjelmissa hahmot puhuvat hitaasti ja selkeästi. Ei ole pitkiä, monimutkaisia selityksiä. Kaikki tapahtuu askel askeleelta. Kun Pipsa sanoo, minulla on nälkä, näet samalla lautasen tai ruuan hänen kädessään. Jos hän sanoo, missä isä on, hän todella etsii häntä. Tämä yhteys auttaa aivoja yhdistämään sanat ja tilanteet heti. Sinun ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Kohtaus näyttää automaattisesti, mitä tarkoitetaan. Aikuiselle tämä on suuri etu. Monet oppijat luulevat, että heidän täytyy katsoa vaikeita sarjoja tai uutisia heti, mutta se on usein liian vaikeata. Motivaatio katoaa, koska ymmärtää vain vähän. Lastenohjelmat ovat sitä vastoin täydellisiä aloitukseen. Saat yksinkertaisia lauseita, paljon toistoa ja selkeitä kuvia. Näin aivot oppivat luonnollisesti ja ilman stressiä. Toinen tärkeä kohta on toisto. Lapset katsovat saman jakson usein 10 kertaa tai enemmän. Aikuisista se voi tuntua tylsältä, mutta se on erittäin tehokasta. Jos katsot Pipsa Possu jakson 5 kertaa, ymmärrät ensin ehkä vain muutaman sanan. Toisella kerralla kuulet yhtäkkiä kokonaisia lauseita. 3. tai 4. kerralla alat tunnistaa lauseet automaattisesti. Ja useiden toistojen jälkeen voit jopa puhua osia ääneen. Juuri silloin alkaa varsinainen oppimisprosessi. Sinun ei kuitenkaan tarvitse käyttää paljon aikaa. Jo 10 minuuttia päivässä riittää. Jos katsot päivittäin lyhyen jakson, se on tehokkaampaa kuin kerran viikossa pitkä sessio. Lastenohjelmat ovat lyhyitä, kevyitä ja ystävällisiä. Ne ovat hauskoja ja tunnelmaltaan positiivisia. Tämä on tärkeää, sillä aivot tallentavat sanat paremmin, kun mieli on myönteinen. Lapset nauravat katsoessaan ja myös aikuiset voivat hyödyntää tätä tunnetta. Jotta voit käyttää menetelmää heti, voit aloittaa pienellä suunnitelmalla. Valitse sarja, joka on helppo. Pipsa Possu on ihanteellinen, mutta myös Muumit, Ryhmä Hau tai Palomies Sami toimivat hyvin. Katso joka päivä 1 jakso. Kuuntele ensin vain. Yritä olla ymmärtämättä kaikkea. Katso kuvia ja liikkeitä. Huomaa, miten hahmot puhuvat ja mitkä sanat toistuvat. Anna kielen vain vaikuttaa sinuun.
Muutaman päivän päästä voit siirtyä seuraavaan askelmaan. Toista sanoja tai lyhyitä lauseita ääneen. Sinun ei tarvitse sanoa kaikkea täydellisesti. Tarkoitus on vain totuttaa korvasi ja suusi suomen kieleen. Jos haluat, voit kirjoittaa ylös 5 helppoa lausetta jaksosta. Esimerkiksi, minulla on nälkä. Tulen heti. Missä minun palloni on? Tule tänne! Tämä on hauskaa. Nämä lauseet ovat lyhyitä ja helppoja käyttää. Löydät ne monissa arjen tilanteissa. Kun harjoittelet niitä ääneen, alat puhua kuin lapsi. Selkeästi, suoraan ja ilman stressiä. Juuri näin sen kuuluu olla. Viikon kuluttua huomaat ymmärtäväsi jo paljon paremmin. Jotkut kohtaukset tuntuvat sinusta tutuilta. Aivosi alkavat tunnistaa kaavoja. Sanat, jotka ennen olivat vaikeita, tuntuvat nyt kevyiltä. Rakennat kielituntumaa ilman tietoista opiskelua. Juuri näin luonnollinen kielen omaksuminen toimii. Ja parasta on, tämä menetelmä toimii aina. Vaikka olisit väsynyt tai kiireinen, voit silti katsoa 10 minuuttia. Se ei ole raskasta opiskelua. Se on lempeää, rentoa harjoittelua. Monet suomen oppijat kertovat, että jo parin viikon jälkeen puhuminen helpottuu, koska lasten ohjelmat antavat heti käyttöön sopivia lauseita. Jos siis haluat oppia suomea kuin lapsi, lasten ohjelmat ovat täydellinen lähtöpiste. Ne ovat kevyitä, toistettavia, selkeitä ja ystävällisiä. Ne antavat sinulle hyvän olon ja auttavat sinua omaksumaan kielen luonnollisesti. Ja juuri näin lapset tekevät päivittäin ja me voimme tehdä samoin. Menetelmä 2. Arki kuin lapsella. Kun seuraamme lasten puhumista, huomaamme tämän. He kuulevat joka päivä samat lauseet samoissa tilanteissa, yhä uudelleen. Joka aamu, joka ilta, joka päivä. Nämä toistot eivät ole sattumaa. Ne ovat syy siihen, miksi lapset ymmärtävät ja käyttävät sanoja niin nopeasti. Kieli tulee osaksi arkea. Ei opiskelua, ei painetta, vain rutiinia. Lapset kuulevat esimerkiksi joka päivä lauseita kuten huomenta, haluatko syödä, pue kengät jalkaan, tuletko mukaan, nuku hyvin, varo. Nämä ovat hyvin yksinkertaisia lauseita. Juuri siksi ne pysyvät mielessä, koska ne toistuvat jatkuvasti. Aivot tunnistavat tilanteen ja lauseen yhteyden. Lapsen ei tarvitse ajatella. Hän oppii automaattisesti. Kun hän näkee kengän, hän kuulee aina, pue kengät jalkaan. Siksi hän voi ymmärtää lauseen varhain ja sanoa sen myöhemmin itse. Myös aikuiset voivat hyödyntää tätä tapaa täydellisesti. Tarvitset vain pieniä päivittäisiä rutiineja. Kun käytät samoja lauseita joka päivä, aivosi muistavat sanat paljon nopeammin. Rutiini antaa turvaa. Rutiini vähentää painetta. Rutiini tekee oppimisesta helppoa. Voimme aloittaa vaikka aamusta. Sano joka päivä heti herättyäsi yksi yksinkertainen lause suomeksi. Esimerkiksi, tänään minulla on hyvä olo. Aloitan päivän rauhassa. Tästä tulee hyvä päivä. Tämä lause ei ole vaikea, mutta jos sanot sen joka päivä, siitä tulee osa kielitapaasi. Muutaman päivän jälkeen se tuntuu normaalilta. Muutaman viikon jälkeen sinun ei tarvitse enää miettiä sitä. Toinen hyvä rutiini on keittiö. Lapset oppivat paljon sanoja, koska he koskettavat, näkevät ja käyttävät esineitä. Voit tehdä samoin. Kun kokkaat tai syöt aamupalaa, nimeä kaikki ääneen. Tämä on minun mukini. Tässä on lusikka. Leikkaan hedelmää, teen teetä. Sinun ei tarvitse puhua täydellisesti. Tärkeää on yhdistää sanat toimintaan. Kun pidät lusikkaa kädessä ja sanot lusikka, sana painuu syvälle mieleen. Aivosi rakastavat tätä yhdistelmää liikkeestä, kuvasta ja kielestä. Se tekee oppimisesta paljon helpompaa. Voit ottaa toisen rutiinin kävelylle tai arkeen. Lapset osoittavat asioita ja sanovat koira, auto, puu. Se vaikuttaa hyvin yksinkertaiselta,
mutta se on nopean kielen omaksumisen perusta. Voit tehdä samoin. Kun olet ulkona, nimeä 10 asiaa. Ei lausetta, ei painetta, vain yksi sana. Auto, vihreä. Nopea. Katu, talo. Tämä on lasten logiikkaa, suoraa, yksinkertaista, selkeää. Ja juuri tämä yksinkertaisuus tekee menetelmästä vahvan. Halutessasi voit yhdistää kaiken myös pieniin iltarutiineihin. Esimerkiksi illalla sanot 3 sanaa, jotka kuvaavat päivääsi. Ne voivat olla hyvin yksinkertaisia sanoja. Työ, ruoka, kävely. Tai 3 lausetta. Tänään oli rauhallinen päivä. Tein työni hyvin. Olen nyt väsynyt. Kun opit näin, huomaat saavasi joka päivä vähän lisää varmuutta. Muistat sanat nopeammin. Muodostat lauseet helpommin. Ja pelkäät vähemmän virheitä, koska lauseet tulevat omasta elämästäsi. Ne eivät ole teoreettisia. Ne ovat osa rutiiniasi. Lapset oppivat myös asioita tietyissä hetkissä. Kun heillä on jano, he sanovat, minulla on jano. Kun he ovat väsyneitä, olen väsynyt. Voit kopioida tämän tavan täydellisesti. Aina kun teet jotain, sano siitä lyhyt lause, minä kokkaan. Minä työskentelen, minä juon vettä. Minä odotan, minä siivoan. Mitä useammin teet tämän, sitä luonnollisemmaksi Suomesi muuttuu. Menetelmä 3. Minidialogit kuin lapsen puhe. Kun lapset alkavat puhua, he eivät käytä pitkiä lauseita. He eivät mieti kielioppia. He puhuvat hyvin yksinkertaisia, lyhyitä dialogeja suoraan arjesta. Nämä minidialogit ovat usein vain 2 tai 3 sanaa, mutta ne toimivat. Ne auttavat lapsia viestimään nopeasti, vaikka sanavarasto olisi pieni. Juuri tämä menetelmä on aikuisille todella hyödyllinen, kun haluaa oppia puhumaan nopeasti. Lapset aloittavat pienillä kysymys-vastaustilanteilla. Esimerkiksi, missä isi on? Täällä. Tai, tuletko? Kohta. Tai, olen tulossa. Odota. Nämä minidialogit ovat lyhyitä, selkeitä ja suoria. Ne on helppo ymmärtää ja helppo käyttää. Ne sopivat moniin arjen tilanteisiin. Juuri siksi ne ovat niin vahvoja. Lapset eivät mieti kielioppia, koska dialogi on niin lyhyt, että se kuulostaa jo oikealta. Aikuisena voit omaksua menetelmän helposti. Monet oppijat tekevät virheen ja yrittävät heti puhua pitkiä, monimutkaisia lauseita. Se johtaa usein stressiin ja epävarmuuteen. Jos aloitat sen sijaan minidialogeilla, voit puhua vapaammin paljon nopeammin. Se on kuin harjoitus. Pieniä askelia, joita voit käyttää milloin tahansa. Tässä on helppo harjoitus. Kuvittele minidialogeja koko päivän. Kun etsit jotakuta, sano ääneen, missä olet? Vaikka olisit yksin. Tarkoitus ei ole puhua oikealle ihmiselle. Tarkoitus on harjoittaa mallia. Kun etsit jotain, sano, missä se on? Kun lähdet liikkeelle, sano, olen tulossa. Kun odotat, sano, odotan. Ja kun haluat kutsua jonkun, sano, tule tänne. Mitä yksinkertaisempia lauseet, sitä vahvempi vaikutus. Yksi tärkeä kohta. Lapset käyttävät minidialogeja tunteella. He sanovat ei, kovalla äänellä. He sanovat kyllä, iloisesti. He käyttävät tunteita ja juuri se tekee kielestä elävää. Siksi aikuisen on hyvä laittaa sanoihin myös hieman tunnetta. Se tekee oppimisesta helpompaa ja luonnollisempaa. Minidialogit auttavat sinua myös reagoimaan nopeammin. Monissa arjen tilanteissa sinun ei tarvitse miettiä pitkään. Jos joku odottaa sinua, voit sanoa, kohta. Jos haluat selittää jotain, usein riittää lause en tiedä tai en ymmärrä. Nämä lyhyet lauseet ovat kuin työkaluja. Voit käyttää niitä heti ilman ajattelua ja ne antavat varmuutta. Tässä on muutamia minidialogeja, joita voit käyttää heti arjessa. Kysymyksiä ja vastauksia. Kaikki hyvin. Kyllä. Missä olit? Täällä. Mitä teet?
Ei mitään. Arjessa, tuletko mukaan? Kyllä. Oletko valmis? En vielä. Onko tuo sinun? Kyllä. Tai ei. Tunteet, olen väsynyt. Minä myös. Minulla on nälkä. Mä kokkaan. Toiminnot, odota. Okei. Olen tulossa. Nopeasti. Minä etsin. Minä autan. Näet, kaikki nämä dialogit koostuvat erittäin yksinkertaisista sanoista. Juuri siksi ne ovat niin arvokkaita. Näillä pienillä palikoilla voit käydä hyvin varhaisia oikeita keskusteluja. Keskustelut voivat olla lyhyitä, mutta ne ovat aitoja. Ne antavat itseluottamusta. Ja se on yksi tärkeimmistä asioista kielen oppimisessa. Lapset näyttävät meille, ettei tarvitse odottaa, kunnes puhuu täydellisesti. Voi aloittaa heti. Minidialogien avulla voit tehdä niin, ne ovat kuin pieniä askelmia portaikossa. Jokainen askel vie sinut hieman eteenpäin. Ja lopulta kun käytät näitä askelmia tarpeeksi, alat automaattisesti puhua pidempiä lauseita. Menetelmä 4. Lastenkirjat ja etsintäkirjat. Lapset oppivat kieltä eivät vain kuuntelemalla ja puhumalla, vaan myös näkemällä. Kuvat ovat erittäin tärkeitä. Lapsi näkee koiran ja kuulee samalla sanan koira. Hän näkee omenan ja kuulee, tämä on omena. Tämä yhteys kuvan ja sanan välillä on äärimmäisen vahva. Se menee paljon syvemmälle muistiin kuin yksittäinen sana listalla. Siksi lastenkirjat ovat hyödyllisiä kielen oppimiseen, myös aikuisille ne ovat erinomainen työkalu. Lastenkirjat ovat yksinkertaisia, lauseet ovat lyhyitä, tarinat selkeitä ja kuvat selittävät melkein kaiken. Kun katsot lastenkirjaa, et tarvitse suurta taustatietoa. Näet heti, mistä on kyse. Lapsi istuu puutarhassa, koira haukkuu, auto ajaa ohi. Kaikki on piirretty selkeästi ja on helppo ymmärtää. Näin aivot tallentavat sanat paremmin, koska jokaisella sanalla on kuva. Erityisen hyvä esimerkki ovat niin sanotut etsintäkirjat. Etsintäkirjoissa ei ole pitkiä tekstejä. Sivuilla on isoja, värikkäitä kohtauksia. Kaupunki, leikkipuisto, keittiö, sairaala, marketti. Näet ihmisiä, eläimiä, esineitä ja toimintoja. Lapset voivat selailla etsintäkirjaa tuntikausia ilman selityksiä. He osoittavat kissaa ja sanovat kissa. He osoittavat leipää ja sanovat leipä. Näin he oppivat leikkien satoja sanoja. Myös aikuisena voit käyttää etsintäkirjoja suomen oppimiseen täydellisesti. Ne ovat yksinkertaisia, mutta erittäin tehokkaita. Voit katsoa sivua ja sanoa sanat ääneen ilman painetta. Kaupunkikuvassa voit sanoa auto, puu, valo, bussi, mies, nainen, lapsi, silta. Jos näet keittiön, voit sanoa lautanen, veitsi, pannu, vesi, liesi, ikkuna. Jos haluat, voit myös muodostaa yksinkertaisia lauseita kuten nainen kokkaa, lapsi leikkii, koira juoksee, mies odottaa. Nämä lauseet eivät ole monimutkaisia, mutta ne saavat aivosi käyttämään kieltä aktiivisesti. Samalla sinulla on kuva edessäsi. Aivosi rakastavat tätä yhdistelmää, koska se on luonnollinen. Juuri näin lapset oppivat. Toinen etu lastenkirjoissa on toisto. Monet lastenkirjat näyttävät samantapaisia tilanteita yhä uudelleen. Esimerkiksi kirjoja on aamusta, koulusta, eläintarhasta, kaupasta, kylvystä tai nukkumisesta. Jokaisessa kirjassa tietyt sanat toistuvat. Kun luet useita lastenkirjoja, huomaat sanavaraston toistuvan. Se on täydellistä oppimiselle. Näet samat sanat eri kuvissa. Aivosi muistavat sanat paljon nopeammin, koska näet ne usein. Monissa lastenkirjoissa on myös lyhyitä dialogeja. Ne ovat ihanteellisia yksinkertaisten lauserakenteiden harjoitteluun. Äiti sanoo, tule tänne. Lapsi sanoo, en halua.
Hahmo kysyy, mikä tuo on? Dialogit ovat hyvin luonnollisia. Ne esiintyvät usein ja voit toistaa ne helposti. Kun luet lastenkirjaa ääneen, harjoitat ääntämistä, rytmiä ja melodiaa selkeästi ja rennosti. Tee näin. Ota yksi sivu ja valitse 5 esinettä. Nimeä ne ääneen, esimerkiksi pallo, lamppu, talo, muki, koira. Sitten tee toinen vaihe. Sano jokaisesta sanasta lyhyt lause. Pallo on sininen, lamppu loistaa. Talo on iso, muki on täynnä, koira nukkuu. Jos teet tämän 2 tai 3 kertaa viikossa, huomaat sanavarastosi kasvavan. Opit sanat automaattisesti, ilman listoja, ilman painetta. Se on leikkisä tapa, ja juuri siksi se on niin onnistunut. Vielä yksi vinkki. Lastenkirjat sopivat erinomaisesti ääntämyksen parantamiseen. Kun luet hitaasti ja selkeästi, harjoitat suomen kielen rytmiä. Sinun ei tarvitse lukea täydellisesti. Riittää, että puhut selkeästi. Lastenkirjoilla on rauhallinen rytmi, joka auttaa sinua kuulemaan ja tuntemaan kielen paremmin. Monet oppijat luulevat, että lastenkirjat ovat liian helppoja, mutta tosi on päinvastoin. Ne ovat ihanteellinen työkalu rakentaa kieltä. Ne ovat kevyitä, positiivisia, selkeitä ja täynnä sanoja, joita tarvitset arjessa. Lapsilla on hyvä sanavarasto, koska he näkevät nämä kirjat yhä uudelleen. Ja jos käytät samaa menetelmää, saat saman tuloksen. Jos haluat oppia suomea kuin lapsi, lastenkirjat ja etsintäkirjat kuuluvat ehdottomasti mukaan. Ne tuovat kuvia mieleen, antavat rakennetta, ovat hauskoja ja auttavat ymmärtämään sanoja nopeasti. Ne ovat pieni, mutta erittäin vahva oppimistyökalu. Menetelmä 5. Matkiminen ja rohkeus virheisiin. Yksi lasten tärkeimmistä vahvuuksista on rohkeus. Lapset eivät mieti, onko lause oikein vai väärin. He eivät pohdi, arvosteleeko joku heitä. He vain kokeilevat. He kuulevat sanan ja yrittävät heti toistaa sen. Se voi olla epäselvä, väärin lausuttu tai keskeneräinen, mutta lapselle se ei haittaa. Puhumisen ilo on vahvempi kuin virheiden pelko. Juuri tämä asenne tekee lapsista niin nopeita kielen oppijoita. He matkimat kaiken kuulemansa, sanat, lauseet, äänet, jopa aikuisten äänenpainon. Lapsi kuulee hei ja sanoo heti hei tai ei. Kaikki nauravat, mutta kukaan ei naura lapselle. Kaikki iloitsevat. Lapsi kokee onnistumisen, ei virhettä. Ja tämä onnistumisen tunne motivoi häntä puhumaan lisää. Aikuisena voit ottaa menetelmän käyttöön suoraan. Monia aikuisia pelottaa virheet. He puhuvat vasta, kun uskovat olevansa täydellisiä. He odottavat, miettivät ja korjaavat itseään. Juuri se hidastaa oppimista. Jos haluat oppia kuin lapsi, sinun täytyy päästää irti osasta pelkoa. Virheet eivät ole heikkoutta. Virheet näyttävät, että opit. Matkiminen on erittäin helppo ja tehokas tapa harjoittaa kieltä. Sinun ei tarvitse opetella mitään ulkoa. Sinun ei tarvitse ymmärtää kielioppisääntöjä. Kuuntelet vain lauseen ja toistat sen, kuin kaiku. Näin lapset tekevät. He kuulevat satoja lauseita ja toistavat niistä monia, joskus heti, joskus myöhemmin. Voit liittää tämän helposti arkeesi. Kun katsot lastenohjelmaa, toista lyhyitä lauseita. Kun luet lastenkirjaa, lue ääneen perässä. Kun kuulet suomenkielisen ääniviestin, toista yksittäisiä sanoja. Tarkoitus ei ole olla täydellinen. Tarkoitus on saada kielen sointi suuhusi. Esimerkki. Kun kuulet lauseen tulen heti, toista se heti. Puhu hitaasti. Tunnustele, miltä sanat tuntuvat. Jos haluat, voit sanoa lauseen useamman kerran. Tulen heti. Tulen heti. Tulen heti.
Tämä toisto on tärkeä. Se antaa aivoillesi rytmin ja melodian. Lapset oppivat kielen melodian usein nopeammin kuin itse sanat. Siksi lapset kuulostavat luonnollisilta, vaikka he tekisivät virheitä. Rytmi on kohdallaan ja muu tulee myöhemmin. Matkimisen toinen etu on, että harjoitat ääntämistä automaattisesti. Moni oppija ei tiedä tarkalleen, miltä tietyt äänteet kuulostavat. Suomessa on äänteitä kuten y, ä, ö ja pitkät vokaalit, joita monissa kielissä ei ole. Jos vain luet ne, oikea ääntämys on vaikea, mutta kun kuulet ja toistat heti, se helpottuu. Suusi, kielesi ja huulesi harjoittelevat automaattisesti. Hyvä harjoitus on niin sanottu kaikutekniikka. Toimi näin, kuuntele lause ja sano se heti perässä kuin kaikuvuorilla. Mitä nopeammin reagoit, sitä luonnollisempi kielituntuma syntyy. Voit käyttää tekniikkaa sarjoihin, äänikirjoihin, podcasteihin, lastenkirjoihin tai YouTube-videoihin. Tässä joitakin lauseita, joita voit harjoitella. Ymmärrän sinua. En tiedä. Tule tänne. Tämä on hyvä. Olen väsynyt. Odota hetki. Tarvitsen apua. Sano ne ääneen. Toista ne 3 tai 4 kertaa. Kuvittele olevasi lapsi, joka kuulee kielen ensimmäistä kertaa. Älä huolehdi virheistä. Ne kuuluvat asiaan. On myös tärkeää olla ystävällinen itselleen. Lapset eivät ole ankaria itselleen. Jos sana ei onnistu, he yrittävät myöhemmin uudelleen. Voit tehdä samoin. Jos et saa lausetta hyväksi, se on aivan normaalia. Sano se uudestaan huomenna ja ylihuomenna taas. Mitä useammin yrität, sitä luonnollisemmaksi se muuttuu. Joskus on hyödyllistä nauhoittaa oma ääni. Kun kuuntelet itseäsi, huomaat usein puhuvasi paremmin kuin luulet. Monet oppijat ajattelevat puhuvansa huonosti, mutta se ei usein pidä paikkaansa. Kun kuuntelet äidinkielistä puhujaa nauhoituksen jälkeen, näet erot ja voit harjoitella tarkasti. Tämä on juuri se prosessi, jonka lapset käyvät läpi automaattisesti ajattelematta. Vielä yksi tärkeä asia. Lapset saavat paljon positiivista palautetta. Hymy, hyvin tehty, nyökkäys, se motivoi heitä. Aikuisena sinun täytyy antaa itsellesi tämä positiivinen tunnelma. Ole ylpeä, kun sanot lauseen. Iloitse pienistäkin edistysaskelista. Aivosi oppivat paremmin, kun olet rento ja positiivinen. Stressi blokkaa oppimisen. Ilo avaa oppimisen. Lopulta menetelmä on yksinkertainen. Kuuntele, toista ja älä pelkää virheitä. Kun teet tätä päivittäin muutaman minuutin, ääntämyksesi paranee, lauseesi luonnollistuvat ja itseluottamus kasvaa. Tämä on lapsen tie ja se on erittäin hyvä tie. Kielen ei tarvitse olla vaikea. Se saa olla kevyt. Se saa olla leikkisä. Se saa olla hauskaa. Mitä enemmän opit kuin lapsi, sitä luonnollisemmaksi suomi muuttuu. Ja askel askeleelta kieli tulee arkeesi, kuten lapsella, joka päivä ymmärtää ja puhuu hieman enemmän. Sinäkin pystyt siihen. Ja olet jo erittäin hyvällä tiellä. Nähdään seuraavassa videossa ja paljon menestystä.